Moikka ja oikein mukava elokuun alkua. Minun nimi on Jenni Paris, yleisestä öljyperheestä. Ja mieluisin ensin lämpimästi toivottaa tervetuloa kaikille meidän uusille Onnellinen öljyperhe hyvinvointiyhteisön jäsenille. Eli meillä on useampi, kenellä on nyt öljyt joko tulossa kotia tai sitten on saapunut sinne. Ja me tullaan heti keskiviikkona jatkamaan öljytunnilla öljyt kotona, mitä nyt me tullaan käymään läpi tarkemmin. Tullaan antamaan vinkkejä, kuinka se voit luoda semmoisia helppoja hyvinvointipisteitä kotia. Kuinka sinä voit tehdä rollereita suihkepulloon, miten käyttää diffua esimerkiksi, jos sinulla on diffu tulossa. Ja vastaillaan sitten sinun kysymyksiin, jotta sinä voit luottavaisin mielin tarttua niihin, tuomaan tukea kehon ja mielen hyvinvointiin koko perheelle. Ja nyt tarkoituksena on käydä elokuun tarjoukset. Ne on aivan huikeat, siellä on paljon ihania uusia tuotteita. Ja niin kuin tästä näkyy, ensimmäisenä on Koala Diffu. Elikkä diffuuserin avulla sä pystyt puhdistamaan huoneilman. Varsinkin nyt, kun koulu alkaa, niin moni jo miettii sitä, millä mä saan tuettua minun pikkusten ja koko perheen hyvinvointia. Ja diffuuserin laittamalla puhtaita duuteran öljyjä. Öljyn laadussa ja puhtaudessa on paljon eroja. Eli jos sä ostat tietystä hyvinvointiliikkeistä tai ruokakaupasta, niin todennäköisesti ne ei ole käynyt samanlaisia testejä läpi. Ja kannattaa olla tarkka niiden suhteen, ettei se ole sitten synteettistä tuoksua tai muunneltua öljyä, mitä sinne diffuun laittaa ja se leviää sitten sinne huoneilmaan. Eli tarkoituksena on poistaa kemikaaleja, ei lisätä niitä meidän arkeen. Ja duuteran öljyt on aivan ihana vaihtoehto luomaan semmoinen terveempi, turvallisempi koti. Ja tämän Koala Diffun mukana tulee On Guard -öljysekoitus, mikä on yksi meidän lemppareita. Se tuoksuu jouluselle, siellä on viittä eri öljyä, eli siellä on rosmariini, siellä on viljapelsiini, eukalyptus, kaneli ja nelikka. Eli hän on vartavasten valittu sitä varten, että ne tukee meidän hengitysteitä, vastustuskykyä ja sitten loistavia just esimerkiksi siihen kemikaalittomaan siivoukseen. Tässä Koala Diffun mukana tulee 3 eri aikavaihtoehtoa. Eli sinä voit valikoida 2 tuntia, 4 tuntia tai 8 tuntia. 8 tunnin vaihtoehto on loistava esimerkiksi illalla, kun sinä laitat pienen nukkumaan, jolloin laitetaan yleensä diffut päälle joku 1,5 tuntia, tunti ennen kuin ne on itse asiassa käymässä nukkumaan, eli se öljyn aroma pääsee pikkasen jo sinne huoneeseen. Se auttaa sitten meidän lapsia rauhoittumaan ja rentoutumaan. Ja ne itse asiassa on oppinut meidän vanhimmat, ketkä on 5 ja 7, ne laittaa niiden omat diffut päälle itse. Täyttää sen vedellä ja siellä on muutama eri öljypullo, mistä ne pystyy sitten valikoimaan semmoiset rauhoittavat öljyt. Tai jos tarvitsee tukea vastustuskykyyn, niin On Guard-öljy esimerkiksi on loistava vaihtoehto. Sitten tästä löytyy 2 eri vaihtoehtoa tuon valon suhteen, eli osa lapsista esimerkiksi tykkää, että se valo on päällä. Mietin, meidän 3-vuotias on semmoinen, se sanoo aina, että häntä pelottaa, jos on pimeätä, ja se useasti haluaa sinne sen diffuun jättää sen valon. Sitten minun vanhemmat, ja varsinkin meidän nuoren, on tosi herkkä sille valolle, ja nukahtaminen on pikkasen vaikeampaa, jos se on päällä, eli niiltä me laitetaan sitten se valo pois. Sitten tässä on mukana myös 3 eri tämmöistä musiikkiversiota, minkä pystyy laittamaan sinne, jos haluaa sitten pikkasen ääntä. Ja minä näytän nyt, miten tämä toimii. Eli sitä pystyy myös laittamaan äänekkäämmälle, eli tämän voi laittaa, siellä näkyy se ihana öljyn aroma. Ja tässä on seuraava versio, luontoääniä. Ja tosiaan sen voi hiljentääkin sitten tosi paljon tai ottaa kokonaan pois, jos haluaa. Ja sitten tässä on viimeisenä on minun oma lemppari, tämmöinen rauhoittava. Jos haluaa tehdä vaikka, jos ei lapset nuku vaikka päikkäreitä, niin voi laittaa tämän silti päälle. Ja antaa niille semmoisen rentoutushetken. Ja tämä on ihana esimerkiksi, jos me käytetään meidän hierontapöytää. Ja laitan lapset sinne, tehdään semmoinen öljyinen hieronta, niin hyö voi kuunnella sitten samalla rentouttavaa, rauhoittavaa musiikkia. Ja tässä tosiaan, tässä on se palo, sen pystyy laittamaan pikkasen pienemmäksi ja sitten kokonaan pois. Mutta aivan ihana
vaihtoehto. Ja nyt on saatavilla rajoitetun ajan niin kauan kuin niitä riittää. Toinen diffu, mistä minä tiedän, että moni on tosi tosi innoissaan, on bubble diffu. Ja minä voin sanoa, että se ei, sieltä ei tule noita kuplia, mitä monet on sanonut. Ne on, siellä on ollut henkilöitä, jotka on ostanut bubble diff userin ja luullut, että sieltä tulee kuplia sieltä diffusta, mutta vähän samalla tavalla toimii. Eli sinä huomaat, että tähän ei tarvitse vettä ollenkaan. Se öljypullo on suoraan kiinni siinä. Se kestää noin 3-4 kuukautta, se sama öljypullo. Meillä tämä, jos se on ladattu ja se on ilman tavallaan sitä laturia siinä, niin se kestää noin 5 päivää siellä lasten vessassa ja sitten se pitää ladata. Mutta tosi kiva, koska sen pystyy viemään myös semmoisiin paikkoihin, missä ei välttämättä ole pistorasia. Ja minä näytän, täällä on 2 eri versiota, normaali ja sitten on tommonen korkeampi. Ja se normaali se kohtaa, kun se tavallaan, jos vaikka vessaan kävelisi joku, niin sitten se siitä liikkeestä laittaa sen päälle. Ja meidän lapsukaiset tykkää aina. Sitten jos minä oikein muistan, niin onkohan siinä 10 minuuttia tai 5 minuuttia se aika, että tavallaan se ei uudestaan mene päälle automaattisesti. Mutta sitten joku jos poistuu vessasta ja tulee takaisin ja menee siitä ohi, niin sitten se laittaa sen. Ja sitten tälle, jos on tällä korkeammalla, niin siinä tulee 10. Olisiko? Okei. Okay. Eli tämä on nyt tulossa Citrus Twistin kanssa. Eli meillä on ollut siinä piparminttu, mikä on ollut semmoinen kiva raikas siellä vessassa. Mutta Citrus Twistissä, niin täältä löytyy villiappelsiina, sitruunan ruoho, inkivääri ja litseä. Eli litse saattaa olla osalle tuttu kesäkuun tarjouksesta. Se on itse asiassa siellä Australian ja Uuden-Seelannin maista tulee. Ei ole saatavana pysyvänä tuotteena edes jenkeissä. Ja tässä on se litseä ainakin itselleen tulee myös tuoksuna läpi tai semmoinen mukavana raikkaana tuoksuna. Ja tämä voi olla loistava. Esimerkiksi jos haluaisi vessaan tämmöisen diffun, että se menee päälle silloin, kun joku menee siihen tai tulee sinne vessaan. Ja ei tarvitse murehtia siitä, että pitäisi lisätä vettä, kuinka useasti tavallaan sitä pystyy hyödyntämään, että se pitäisi muistaa laittaa päälle, kohan se on sitten siinä pistorasiassa, niin se jatkuvasti kestää sen 3-4 kuukautta helposti. Ja tosiaan tämä on Citrus Twist on myös semmoinen öljy, mitä normaalisti ei pysty ostamaan. Eli tämä on loistava kemikaalittomaan siivoukseen ja me tullaan laittamaan nyt lisävinkkejä ja reseptejä tästä. Mutta 2 loistavaa diffua. Ja diffuista puheen ollen, jos osalla on pedal diffu, niin nyt niillä on semmoinen paketti, missä pedal diffun yhteyteen saa 5 millin laventelipullon ja villiappelsiinin myös. Eli se on kiva tavallaan saman tien saa muutaman öljyn sinne, jos joku on halunnut kokeilla diffua. Sitten kuukauden lahjatuote on punainen mandariini. Eli 5 millin öljy täällä. Ja minä kun katsoin tästä käyttövinkkejä, niin heti totta kai sitrusöljystä kun on puhe, niin mieltä kohottava. Se on samalla myös rauhoittava, luo semmoisen mukavan positiivisen ilmapiirin sinne kotia. Sitrusöljyt yleensä tunnetaan myös siitä, että niissä on paljon limoniin kemikaalista ainesosaa, mikä on sitten loistava meidän aineenvaihduntaan, meidän vastustuskykyyn, meidän vatsan toimintaan. Eli sinä voit lisätä tämän sun juomaveden joukkoon päivittäin. Sinä voit laittaa sen sinun leivontaan, sinä voit laittaa sen sinun smoothien joukkoon. Täällä oli mainittu esimerkiksi hedelmäsalaatti. Mietin, kun me ollaan pietty vaikka öljytuontaja kasvokkain, niin yleensä hedelmäsalaatti on semmoinen loistava tavallaan vaihtoehto, mihinkä saa sitten useampia sitrusöljyä laitettuja. Yleensä se menee saman tien. Meidän pikkuset tykkää siitä, isommat tykkää siitä kanssa. Ja varsinkin kesäisin, jos haluaa semmoisen raikkaan jälkiruuan tai jonkun pienen tarjonnan, missä on myös öljyä lisätty. Ja se punainen mandariini pystyisi olemaan kiva lisä siihen. Sitten täällä oli mainittu myös esimerkiksi semmoinen juoma, missä olisi mehua. Eli siinä oliko sen appelsiinimehua, fissyä, jääpaloja ja sitten tätä punaista mandariinia ja muutama tippa lisätty sinne. Sitten tämä on myös mainio ihon tukemiseen.
Eli jos on epäpuhtauksia, jos on arpia, juonteita, haavoja, oikeastaan mihinkä tahansa ihon tämmöiseen haasteeseen, niin tästä pystyy tekemään rollerin tai suihkeen. Tässä oli itse asiassa kiva vinkki, siihen oli laittu kasvovesi, ja minä tulen laittamaan siitä reseptin sitten. Meillä on tarkoitus pitää ensi viikon maanantaina 8. päivä elokuuta oma tunti. Me tullaan nyt kuukausittain pitämään tämmöinen bomb party, eli product of the month, kuukauden tuotteesta oma tämmöinen tosi lyhyt, maksimissaan varmaan 15-20 minsaa pitkä öljytunti, missä me annetaan sitten paljon käytännön vinkkejä. Ja todennäköisesti, jos vaan on saatavilla, niin sitten jos on tyhjiä rollereita tai suihkepulloja tai mitä ne DIY-jutut onkaan, mitä me käydään silloin läpi, niin sitten on mahdollisuus myös sen tunnin aikana tehdä niitä siinä samalla, kun käydään niitä läpi. Ja meillä tulee olemaan myös arvonta sen tunnin aikana, tunnilla mukana olleiden kanssa. Ja minä tulen laittamaan siitä infoa lisää, mutta se tulee olemaan ensi maanantaina 8. päivä elokuuta kello 20. Ja maksimissaan sen 20 minuuttia ja sitten se arvonta. Mutta sieltä tulee samaan paljon kivoja vinkkejä. Sitten tässä oli myös mainittu siitä, että tämä on loistava lymfätoimintaan puhdistamaan meidän kehoa. Eli sitrusöljyt useasti ollaan mainittu siitä, että ne auttaa tämmöisiä kemikaaleja ja haitallisia ainesosia pääsemään pois meidän kehosta. Eli hellävaraiseen kehon puhdistukseen tuo tukea meidän sisäelimille sitä kautta myös. Ja sitten vastustuskyvyn kanssa aivan loistava, jos on yhtään kurkun seudulla haasteita hengitysteiden kanssa ja haluaisi esimerkiksi nyt tulevalla kouluvuoden tuoda tukea vastustuskykyyn, niin tämä on semmoinen hyvä öljy diffussa, mutta sitten myös sisäisesti ja paikallisesti käytettynä. Sitten katsotaan 15% alennuksessa tässä kuussa on Deep Blue Voiteen näytejutut. Eli minä tykkään käyttää näitä esimerkiksi matkalla. Yleensä löytyy aina sieltä laukusta muutama. Ja sitten täältä löytyy nytten itse asiassa, se ei ollutkaan toi vielä, se oli nämä hammastahnan sama juttu. Näytepurkki, mutta minä käytän myös näitä matkalla. Eli viime viikolla, kun minä reissasin sinne Salt Lake Cityin, niin tämä iso hammastahna tuli yli 100 grammaa. Tässä on 125 grammaa, eli se ei mahu sinne käsimatkatavaroihin, se heitettäisiin pois. Niin sitten onneksi minä löysin muutaman vielä tämmöisiä näytehammastahnoja, ja näiden kanssa on aivan loistava matkustaa. Eli nämä näytejutut niin on nyt 15% alennuksessa tämän kuukauden, mutta ne on kivoja antaa lahjaksi sitten ystävälle, jos joku haluaa päästä kokeilemaan öljyisiä tuotteita, mutta sitten me käytetään myös niitä reissun päällä, ja se tekee siitä kätevän, että sulla saa olla sun luonnonratkaisut ja Duteron tuotteet sitten matkassa mukana, mutta ei tarvitse kokonaista esimerkiksi Deep Blue Voidetta tai hammastahnatuupia kantaa mukana. Kaikki uudet tuotteet on viime kuussa, mitkä tuli sen Convention-paketin mukana, niin nyt niitä pystyy ostamaan yksittäin. Ja isona juttuna on esimerkiksi Ostman Hose Rollerin. Tätä ei ole koskaan pystynyt yksittäin ostamaan esienkin puolella. Ostman Hose on useassa minun omassa lempiöljysekoituksessa. Tämä löytyy Deep Blue-öljystä, mikä on nivelille lihaksille. Se löytyy myös Beautiful Rollerista. Eli osa sai Beautiful Rollerin Bogo-tarjosten mukana. Ja minä voin sanoa, että se Ostman Hose-öljy on semmoinen, mikä tekee tästä sen semmoisen erikoisen ihanan. Eli nytten on mahdollista saada Ostman Hose taas rolleri ihan yksittäisenä tuotteena. Ja tämä on siihen asti, kun niitä riittää. Siellä oli vielä joitakin jäljellä, niin ne antaa nytten sitten laittu myyntiin yksittäisenä nämä. Ja tämä on semmoinen erikoisuus, sitten kun se loppuu, niin sitä ei valitettavasti, niillä ei ole Ostman Hose-öljyä riittävästi, että ne voisi pitää sen jatkuvasti yksittäisessä myynnissä, se on vain noiden öljysekoitusten kanssa saatavilla. Sitten omia lemppareita, eli siellä on Deep Blue Copaiba Stick.
Tämä on kipustikki, eli minä itse tykkään käyttää sitä liikuntaa ennen, liikunnan jälkeen. Mutta varsinkin äitinä minun tämmöinen hartiaseudun alue on jatkuva jumi, eli se useasti laukaisee myös sitten, jos on yhtään päänjumutusta. Tämä on aivan ihana laittaa tänne hartioille, alaselkään. Minä olen käyttänyt tätä myös jalkoihin. Varsinkin nyt kevään ja kesän aikana, meillä syksyllä vielä kesä jatkuu täällä, lämpötilat ja muut, niin se on myös viilentävä, se kestää tosi pitkään. Meillä on ollut paljon urheilijoita täällä esimerkiksi, ketkä on käyttänyt sitä treenien aikana, kilpailujen aikana, pelien aikana. Sinun ei tarvitse pestä käsiä. Esimerkiksi näitä äsken, kun minä laitoin sen tänne niskaan, niin minun ei tarvinnut hieroa sitä. Esimerkiksi seiväshyppäjänä. Kädet pitää olla puhtaana, että sinä voit kantaa sitä seivästä sinne reenin tai kilpailun aikana. Ja tota pystyy helposti sipasemaan just sinne, mihin sitä tarvitsee. Ja sitten ei tarvitse murehtia, että sinä joutuisit pesemään kädet sen jälkeen. Eli se tekee kätevän siitä, että sinä voit hyödyntää sen myös reenin aikana tai kilpailun aikana. Ja sitten myös niiden jälkeen ja ennen. Eli yksi lempparituotteita minun puoliso vasta. PJ sanoi eilen, että hei, missä meidän D-Plus-tekit on? Hän tarvitsee tukea treenistä palautumiseen. Se on nyt aloittanut käymään taas täällä löyti paikallisen CrossFit gymin tai tämän paikan ja ollut usean vuoden nyt meidän koti kuntosalilla käynyt itse ja nyt halusi sitten lähteä mukaan tavallaan muiden ihmisten kanssa treenaamaan, että saisi vähän enemmän motivaatiota, koska se joutuu heräämään aikaisin aamulla ja olemaan siellä 5 aamulla. Sitten on uusi tuote myös, eli Copaiba Touch Rolleri, aivan ihana. Moni tietää jo Copaiban terveyshyödyistä, eli tämä on semmoinen päivittäinen stressin tukemiseen esimerkiksi loistava, tunteisiin, mielialan tasapainoon, mutta sitten myös lievittämään kolotuksia ja muuta, tukemaan tervettä tulehusvastetta. Pienten lasten kanssa tänne aivan loistava leuan ulkopuolelle lievittämään hampaiden tulon aikana sitä semmoista epämukavaa oloa. Iholle loistava epäpuhtauksiin, mutta sitten samalla tuomaan tukea kaikkialle. Jos on paikallista semmoista kolotusta, niin sitä voi laittaa sinne. Me ollaan käytetty meidän lasten kanssa korvan ympärille jopa sitä, mutta samoin jos olisi esimerkiksi päätä jumottaisi, niin tämä voisi olla mainio. Aivan ihana, että se on nyt saatavilla myös helpossa touch-rollerin muodossa, ja sinä voit täyttää sen sitten sen jälkeen sillä kopaivaöljyllä ja nestemäisellä kookosöljyllä. Sitten yksi lemppareista, mitä ollaan odotettu tosi pitkään, eli Madagaskar vanilja. 1% tai alle vaniljasta on puhdasta. Ja suurin osa tulee Madagaskarista. Se käsin tehdään, se kukka aukeaa vain kerran vuodessa ja se pitää sillä hetkellä pystyä pöllyttämään. Ja tämä öljy on ollut semmoinen, mitä ne on koittanut tosi pitkään saada. Ja nyt on löytynyt ihana paikka, mistä ne pystyy sitten puhtaan vaniljan saamaan. Ja minä voin sanoa, että tätä pystytään verrattuna vaniljatuoksuisiin voiteisiin ja muihin, sinä tulet huomaamaan tosi nopeasti sen eron. Eli jos sinulla on ollut vaniljatuotteita käytössä henkilökohtaisen hygienian kanssa vaikka, niin todennäköisesti ne on synteettisiä tuoksuja. Jos alle 1% vaniljasta on puhdasta, se, että Duutella löytyy puhdas vanilja, on tosi iso juttu. Eli suurin osa niistä vaniljapitoisista tuotteista, kynttilöistä, ihonhoitotuotteista, jopa ruokakaupassa myydystä vaniljasta, niin se ei ole aitoa. Eli tätä pystyy lisäämään sun kahvin joukkoon, sinä voit tehdä sitä teen. Minä itse tykkään käyttää sitä hajuvetenä. Yksi minun lemppareista on Balancein, tämmöisen maadottavan, rauhoittavan öljysekoituksen lisääminen tuohon vaniljaan. Siitä tulee semmoinen aivan ihana. Samoin Petra teki aivan ihania. Minä laittan vaikka Petran tuon Instatilin tähän noita koruja. Tässä on esimerkiksi yksi niistä. Niin tähän pystyy laittamaan tipan tai 2 vaniljaöljyä ja sitten pitämään sen tuoksun mukana siinä ranteessa koko päivän aikana. On myös semmoinen mieltä kohottava stressiä, stressinhallintaa tukeva. Ja voin sanoa, että äitinä ainakin,
välillä elämä kuormittaa ja on semmoisia, että tuntuu, että aikataulu on vähän kiireistä tai on huolia, murheita ja lapsilla on haastava päivä, niin öljyjen kanssa se, että pystyy sitten pitämään ne matkassa mukana päivittäin, niin ne on ihana luonnollinen tuki. Ja tätä pystyisi esimerkiksi lisäämään siihen aromatouch-käsihierontaan myös. Moni pääsi kokemaan sitä meidän Suomen reissun aikana. Ja me tullaan juttelemaan vähän siitä tarkemmin, pitämään myös oma öljytunti ja sen hyödyistä ja kuinka helppoa sitä on lisätä. Ja antamaan vinkkejä, kuinka sekin voit oppia sen tekniikan helposti. Se kestää 5 minuuttia, mutta sillä on aivan ihana kehoa ja mieltä tukevat sitten tämmöiset ominaisuudet ja hyödyt. Ja sen, kun opit sen tekniikan, niin voit tehdä sen ihan missä vaan. Jopa vaikka vessan jonossa, niin kuin meidän yksi ystävä oli kokenut sen. Sitten tässä oli myös aivan ihana yllätys, eli 50-50 kampanja jatkuu vielä nytten elokuun ajan. Minulla oli muutamia ystäviä, jotka sanoivat, että voi vitsi, että minä halusin öljyt kotia, mutta minä missasin sen tarjouksen. Tämä on iso juttu, että ne on jatkanut sitä myös toisen kuukauden. Eli jos asiat halunnut öljyt kotia tai sillä on ystävä, joka on halunnut öljyt kotia, niin niillä on mahdollisuus saada 50 lahjakortti. Ne tulee tuotepistemuodossa sitten seuraavassa kuussa, mikä jos on aloittanut elokuussa nyt, niin syyskuun puolivälissä. Ne pisteet tulee sinne Duteran tilille. Ne kestää 12 kuukautta siellä ja ne voi käyttää sitten itse, kun haluaa. Diffuihin niitä ei voi käyttää, mutta kaikkiin muihin tuotteisiin, paitsi nyt näihin ihan uusimpiin 4 tuotteeseen, niin ne pystyy hyödyntämään. Ja me voidaan sitten auttaa, jos haluaa kemikaalitonta siivoista, niin sieltä löytyy Encore puhdistus, se tiiviste ja paljon ihania ratkaisuja. Jos haluaa mielen hyvinvointiin, niin me autetaan sinulta löytämään tuotteet vastustuskyvyn tukemiseen, Encore pehmyt kapselit ja Encore ne piitletit, pienet heilemät esimerkiksi, käsidesi, paljon ihania ratkaisuja ja sitten voidaan auttaa ja opastaa. Sitten yksi vielä kampanjatarjouksesta myös sen verran. Eli jos on uusia mukana ja sinä haluaisit jakaa öljyt jonkun toisen kanssa kampanjatarjouksen mukana, niin sinä tulet saamaan myös 50 tuotepistettä, mikä on sitten mukavia. Sinä pystyt auttamaan toista saamaan sen 50 lahjakortin, mutta sinä tulet saamaan sen myös. Ja me voidaan laittaa sitten enemmän infoa. Minä vasta tein tunnin tästä aiheesta pari päivää sitten ja meillä on nauhoitus. Samoin meillä on introtunnin nauhoitus viime torstailta, eli jos haluaisi kuunnella intron tai se jäi välistä tai on ystävä, kuka haluaisi nauhoituksen, niin laita meille viestiä, niin me voidaan linkittää sitten sinulle se info, mistä pääsee helposti sen katsomaan, samoin kuin kaikki meidän muut tunnit, mitkä ollaan pidetty. Sitten täällä oli viimeisenä, eli tämä on nytten väliaikainen tuote, ei välttämättä vielä pysyvä, mutta Encore tämmöiset puhdistusliinat. Eli me ollaan reissattu meidän lasten kanssa nyt aika paljon, ja nämä on ollut aina matkassa mukana. Eli yksittäin pakattu, ja tässä tulee 20 tässä boksin mukana. Siinä on se Encore öljysekoitus. Viimeksi lentokoneessa tammikuussa minä lensin meidän lasten kanssa Suomeen. 4 lasta, 7-vuotiaat ja alle. Yksin täältä Jenkeistä Eurooppaan 2 lennolla tultiin. Ja me olin pakannut kaikille matkatavarat tai uudet vaatteet, jos kävisi matkalla jotain. Meidän 4 lapsesta kenenkään ei tarvinnut vaihtaa vaatteita, mutta arvaa kuka joutui menemään vessaan lentokoneessa ja vaihtamaan vaatteita. Minä olin antanut meidän taaperolle 1-vuotiaalle siinä vaiheessa banaanin. Ja se oli syönyt sitten sen banaanin ja jättänyt semmoisen ihan pienen banaanin loppuosan. Ja se oli heittänyt sen sitten siihen lentokonepenkin siihen niin. Ja minä en ollut huomannut sitä. Olin istunut siinä ja vaihtanut paikkaa moneen otteeseen. Nousin sitten jossain vaiheessa sitä lentoa seisomaan. Ja siinä vaiheessa huomasin, että ei vitsi. Minun koko takamus on täynnä banaania. Ja se ei ollut pelkästään niissä housuissa. Se oli siellä lentokoneen penkissä myös. Onneksi meillä oli Encore
ei tää näitä puhdistusliinoja mukana. Ne oli itse asiassa täällä tulee semmoisessa 50 pakkauksessa myös. Ja mie niillä sitten putsasin ja minulla oli suomalaisia henkilöitä siinä lentokoneessa mukana. Tai vieressä istui semmoisia bisnesmiehiä, ketkä sitten katsoi meidän lapsia. Ja minä pyysin, että voisit siellä ottaa samaan minun laukun tuolta ylhäältä, että minun pitää mennä vaihtamaan minun housut. Ja olin onnellinen siitä, että meillä oli pakattu ylimääräiset vaatteet, mutta tosiaankin meidän lapset ei tarttunut niitä. Se oli mie, kuka tartin ne. Ja sitten Anchor puhdistusliinat, niin ne ihanasti puhisti myös sen lentokonepenkin. Elikkä sitten mie laitoin siihen hupparin päälle, että se tavallaan kuivu, mutta sitten kun me oltiin jo Suomessa takas, niin siinä ei näkynyt enää mitään. Elikkä ehdottomasti sä voit käyttää niitä lentokoneessa puhistamaan sen tarjottimen, sä voit käyttää niitä junassa tai esimerkiksi jos menee yleiseen vessaan lasten kanssa välillä, se vessan pönttö, ne haluaa istua siihen ja on joutunut sitten näillä puhistamaan sen, että se on tullut tavallaan puhtaaksi ja ennen kuin ne on käynyt siihen istua. Mutta aivan loistavat matkassa mukana, kannattaa aina pitää muutama siellä laukussa ja näitä saa nytten sitten sen ajan, kun niitä riittää. Ja tässä taisi olla kaikki tarjoukset. Minä nytten nopsasti tuun käymään meidän öljytunnit läpi, mitä meillä on tulevia. Elikkä keskiviikkona me tullaan aloittamaan. Sen tunnin aiheena on öljyt kotona, mitä nytten. Elikkä se on tarkoitettu kaikille, ketkä on aloittanut öljyn käytön sanotaanko viimeisen parin kuukauden aikana. Totta kai jokainen on tervetullut. Elikkä jos on ollut vaikka öljyt pidempään käytössä, mutta sanotaan, että nyt vasta tavallaan on ollut pitempi aika, ettei niitä ole hirveästi arjessa käyttänyt ja siellä olisi tullut mukaan, niin tuu ihmeessä. Se tullaan myös nauhoittamaan, jos se ajankohta ei käy. Se on kello 20, varmaan noin tunnin verran. Me tullaan juttelemaan ja käymään asioita läpi. Sen jälkeen minä olen saatavilla sitten ja voin käydä kysymyksiä tarkemmin läpi sen tunnin jälkeen. Ja sitä osuutta totta kai ei nauhoiteta, mutta sitten pääsee myös kysymään, jos tullut sen tunnin aikana jotain, mikä haluaisi vastausta. Sitten seuraavana päivänä torstaina niin on öljytunti raskauden synnytyksestä palautumisen ja vauvojen kanssa, kuinka niitä voit öljyä turvallisesti ja luottavaisesti käyttää. Eli tämä on semmoinen tunti, mikä tulee olemaan englanniksi. Meillä on erityisvieras Stephanie Freitz, kuka on täällä tunnetettu Essential Midwife. Se on kirjoittanut öljykirjan, mitä on myyty yli 100 000 kappaletta. Minä pääsin tapaamaan Stephanien pari viikkoa sitten siellä Salt Lake Cityssä. Ja se lupasi pitää meidän hyvinvointiyhteisölle tämän erityistunnin. Stephanie auttoi minulta itseä silloin raskauden, tai itse asiassa toisen raskauden aikana, kun minä jouduin vuoden lepoon ja pääsin siitä sitten hänen avulla pois. Ja se on ollut iso tuki ja turva myös sitten viimeisen kolmen raskauden ja synnytyksen aikana antamaan minulle semmoisen erilaisen voimaantuneen ja valmiuden tunteen. Ja varsinkin, että minä olen pystynyt tarttumaan noihin luonnonratkaisuihin turvallisin ja luottavin mielin ja tullut aivan erilainen arki. Stressin määrä raskauden aikana esimerkiksi väheni tosi paljon. Ja minä olin itse paljon valmiimpi myös sitten kohtaamaan synnytyksen ja nauttimaan siitä ja nauttimaan luonnollisesta synnytyksestä, kun minun kahden ensimmäisen synnytyksen aikana minä olin ollut päinvastaisessa tilanteessa eikä löytynyt sitä tukiverkostoa. Ja tämä tunti on 20.30, eli 8:30 aikaa. Meillä on linkki, mistä voi sitten ilmoittautua siihen. Ja minä tuun nauhoittamaan sen, jos ei pääse, mutta minä toivotan, että mahdollisimman moni, kuka haluaa sinne tunnille mukaan, niin tulisi sitten silloin tunnin aikana, jotta päästään kysymään kysymyksiä myös sitten sen tunnin jälkeen, mitä mieleen tullut. Sitten seuraavana maanantaina oli sitä kuukauden tuotteesta erikoistunti, eli Red Mandarin, punainen mandariini, ja tehdään arvonta kanssa kello 20. Öljyt kouluvuoden ja arjen tukena tulee olemaan meidän jatkohyvinvointitunti torstaina 11. päivä elokuuta. Ja sitten seuraavan viikon torstaina me käymme läpi lasten rollerit koko perheen hyvinvoinnin tukena. Viimeinen torstain jatkohyvinvointitunti tulee olemaan aiheesta 90 päivän tämmöinen hyvinvointimuutosohjelma. Eli meillä täällä on ollut tämä käytössä nyt useita vuosia, se on meidän ylälinjan kukaan tekemä ja suunnittelema, ja
Mie tuun käymään sen sitten tarkemmin läpi. Meillä on tarkoitus, että me tullaan kääntämään koko juttu suomen kielelle ja antamaan sitten semmoinen helppo pohja niille, ketkä haluaa tavallaan luoda muutoksen, saada semmoisia helppoja rutiineja, nauttimaan tästä luonnollisesta kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista elämäntapana. Ja kokemaan sitten totta kai niitä positiivisia muutoksia meidän kehon ja mielen hyvinvoinnissa. Mutta tästä oli varmaan meidän kaikki tunnit, mitä tuun päivittelemään. Me tullaan useasti tekemään lyhkäisiä tunteja eri aiheista, niin kuin minä mainitsin. Aroma Thoughts on semmoinen niin lähellä minun omaa sydäntä, että me tullaan sitä käsitekniikasta pitämään oma tunti. Ja sitten varmasti tulee muita tässä elokuun aikana, mutta tuossa on pikkasen pohjaa nyt meidän elokuulle. Ja jos sinulla on mitään kysymyksiä, mitkä on tullut mieleen tämän aikana, tai tullut kysymyksiä noista tarjouksista tai jostain tietystä tuotteesta, niin laita meille viestiä. Me tullaan käymään jokainen tuote tarkemmin läpi nyt seuraavien päivien aikana ja tarjoamaan sitten lisää vinkkejä ja reseptejä niistä. Mutta oikein mukava, että sinä kurkkasit tämän nauhoitteen ja jos on mitään, millä tavalla me voidaan auttaa sinulta, niin laita vaan viestiä. Moi moi!